8 koettavaksi. Asia selvä. Tässä on tosiaan yksi kaavake, täytetään. Sitten tuolla 3 esinettä, sun täytyy myydä ne. Ei mulla kiire on, näyttäkää paperi. Yes. Loistava homma. Mistä saa ihan hyvät massit. Ja 5 minuutin harjoituskuvauksella voidaan määrittää, että onko sä sopivasti. Tää ei siis sido sua mihinkään. Eli ei mä tuu kevyttämään. Käytetään sen takia sormenjälkitunnistusta, että ei hakemuksessa tulisi mitään numeroja ongelmaa. Okay. Mitä se tarkoittaa? Tää kysymys testaa täysin sanavalmiutta. Tampereelta, opiskelija. Joo. Erikoinen persooni. Se nähdään pian. Meillä 3 tuotetta. Okei. Me annamme sulle nuo tuotteet tuolta korista. Joo. Ja sun tehtävänä on myydä niitä tuolle kameralle. Okei. Ja tarkoituksena on tehdä näistä tuotteista mahdollisimman mediaseksikkäitä, trendikkäitä ja mahdollisimman hyvin myyviä. Okei. Ja tarkoituksena on saada siitä mainoksesta itsesi näköinen. Terve! Tässä on nyt aivan uusi innovatiivinen keksintö, joka on Suomesta kotoisin. Nyt on tää maailmaa mullistava uusi takkiteknologia on nyt ilmestymässä tänne. Takki todellisille takin kääntäjille. Eikä tarvitse katua. No niin, tässä on tämmönen lämmin välikausitakki. Ihan keskellä talveen päälle laittais, mutta toisaalta kun tässä on tämän erinomainen alumiinivuori, joka toisaalta sekä lämmittää, eristää ja ottaa talteen auringon säteitä ja muuttaa ne sähköenergiaksi, niin kyllähän täällä vähän kylmemmälläkin kelillä tarkenee. Täällä muutenkin tyylikkäässä takissa löytyy sisältä tästä alumiinia, joka kerää sähköä. Ja sen sähkön avulla voi täällä USB-kaapelilla ladata puhelinta. Täällä löytyy myös taskusta akku, mitä voi ladata, jos puhelimessa löytyy akkua. Tämä on oma voimalaitoksensa, joka kehittää sähköä kulloisiinkin tarpeisiin. Mutta jos puhelimesta on akku päässyt loppuun, niin ei muuta kuin takki päälle, puhelin kiinni piuhaa ja se latautuu. Siis tässä ei ole mitään järkeä, kuinka nerokasta tää teknologia nykypäivänä oikein on. Tää on muutenkin tosi stylin näköinen, että tää voi käyttää enää toisinpäin tälleen, niin tästä tulee tämmönen hieno diskotakki muutenkin. Ja sitten pitää olla vähän kasuaalisempi sitten näinpäin. Erityisesti kaikille ikäluokille sopiva, koska ulkomuoto ei myöskään niin kuin mitenkään viittaa mihinkään tiettyyn alakulttuuriin tai muuhun, vaan sopii kaikille. Tää on myöskin ihan, just kun menee baariin, niin tää on myöskin semmonen, tällä saa takki. Tää on just semmonen takki. Tässä on myöskin tämmönen lumilukko, jonka voi laittaa tosiaan kiinni. Tää toimii myös tällä väärinpäin, mutta paremmin toimii sitten oikeinpäin, mutta voi käyttää lasketteluun. Ja kuten näkyy, täällä on kaiken maailman lasikoteloa, että tänne saa laskettelulaseja ja sitten jos on muuten vain arskat mukana, niin voi laittaa nekin tonne. Vähän pikkuinenhan tämä on tällaiselle isommalle miehelle, mutta eiköhän tätä voi anoppi vähän kylistä leventää, jos niikseen tulee. Seuraavana tuotteena meillä on tässä tällainen joka miehen tai joka naisen takatukka. Tämä kiinnitetään tällä pannalla tänne pään taakse tällä tavalla. Ja se saa jokaisen ihmisen näyttämään nykyään trendikkäältä. Okei. Ja sinun tehtäväsi on myydä tätä tuotetta. Miten sinä myisit sitä? Nyt uusina uutta. Takatukka. Seuraava muoti-ilmiö. Muoti-ilmiöt seuraavat toisiaan aina vuosikymmenten hienossa juoksussa ja uusin juttu on takatukka. Jonne, joka miehen takatukka. Tällä lähtee. Hei! Haluatko sinäkin palata 80-luvulle ja saada uuden takatukan? Miehille että naisille, ja värin saa myös valita. Just mietin tuossa hetki sitten, että vitsi olisi helmi kasvattaa takatukka, mutta kun kesällä menossa intis lähtee tukka pois, mutta sitten se on kesällä kun lähtee intistä tosiaan, niin sitten se on niinku, vedetään takatukka päälle, sitten vedetään näin ja ei muuta kuin paanalle. Se on sitten suoraan voi lähteä baariin ja
kaikki on sillä, että hei vitsi, tää on takatukkakaveri. Ja kun menee takaisin hinttiin, niin ei tarvii kun ottaa takatukan pois ja sitten pistää sen hyllyyn ja sitten kaverit voi käydä hivelee sitä siellä hyllyssä, kun kuitenkin ne on niin kateellisia siitä takatukasta. Ja kun mä lisään tähän tämän takatukan, niin aivan mielettömällä tavalla tulee yhä lisää volyymia. Eli siis jos olet kalju, sopii hyvin, saat hienon takatukan. Mutta vaikka olisi hiukset ennestään, niin ihan mielettömällä tavalla niin lisää tätä tyylikkyyttä. Sitten mä voisin tästä lähteä mihin tahansa bileisiin, opiskelijabileisiin, työpaikan pikkujouluihin, mihin tahansa. Kyllä kannattaa laittaa Jonne takatukka kylille, baariin, rannalle, baariin, klubille, baariin. Varmasti irtoaa. Niin nyt kun te haluatte jonkun pysäyttävän keskustelun aloituksen, niin te muuta kuin heilautatte takatukkaanne ja homma lähtee siitä käyntiin. Tämähän voi kanssa käydä tämmöisestä hienosta kaulakurusta kanssa, että voi näyttää vähän tämmöiseltä Chewbaccalta kanssa samalla ja ihan kaikkea tänne voi tunkeekkaa. Että normaali hiusten pidennys, kun täytyy mennä kampaajalle, se maksaa 200 €. Sitten ne liimailee sulle jotain hiuksia sinne ja niitä on hankala pestä ja muuta. Tää on kätevä, sä heität tän tiskikoneeseen, sit se on puhdas vähän ajan päästä, sä voit taas käyttää sitä. Tämä on suunniteltu oikeastaan kenelle tahansa. Kaikille, joilla ei ole vielä omaa takatukkaa. Kaikille, jotka ovat harkinneet takatukan kasvattamista, mutta eivät ole siihen ikinä uskaltautuneet. Nuorille, vanhoille, keski-ikäisille, vauvasta vaariin, Jonne takatukka. Sun pitää itse tietää, mikä tää esille on, mitä sillä tehdään ja miten sillä myydään. Tällä me testataan sun omaa luovuutta ja omaa sanavalmiutta, mikä tässä on todella tärkeää. Okei. Onks tää... Miten se eroaa muista? Onks tää niinku teekkarilla? Siis mieletön teekkarilakki, joka siis muuntuu myöskin tällaiseksi bilehatuksi. Nimittäin, mehän kaikki tiedetään, että teekkareilla on parhaat bileet ikinä. Sitten tässä on vielä tämmönen tupsu. Tää on ihan eri sarjaa kuin ylioppilaslakki. Ylioppilaslakki on vähän samanlainen, mutta siinä puuttuu tää tupsu. Eli käytännössä se ei käytännössä ole yhtään mitään. Ja tässähän on perinteinen tupsulakki. Jokaisen teekkarin, huomatkaa, ei fuksin, vaan vasta valmiin teekkarin perinteinen koriste. Tästä voi juoda skumppaa. Tää on tämmönen todella hieno tämmönen UFO-lakki, jolla voi vastaanottaa tommosia signaaleja tuolta taivaalta sitten. Että Tämä on jumalten juoma-astia. Jos kertoisit vielä, että millaisille ihmisille se on? Tää on niin nuorekkaille, seksikkäille, urheilullisille, fiksuille, mielellään varakkaille, että sitten ei vahingossa niinku erottaa sitten, että on niinku parempaa kansaa. Siis pari kysymystä. Pari kysymystä? Joo. Tiedätkö sä mikä on TT? Tampereen tekninen yliopisto. Kyllä. Tiedätkö sä mitä on TT? No ne on opiskelijoita siellä. Kyllä. Onko tää joku teekkaripila? Kyllä. Ei hitto! Ei vitsi! Ei hitto! Me on virallisesti päässyt konerakentajakilla fuksijäynään mukaan. Voi hitto! Ja tässä on sulle diplomi. Tiedätkö sä mikä on TT? Hyvä. Tiedän, ja nyt mulla on semmoinen olo, että tää on joku pila. Kyllä. Tämä on juuri sellainen. Olette osallistuneet tämän vuoden konerakentajakillan fuksijäynään. Yes. Tossa on sulle diplomi, ja me olemme todella kiitollisia, että sä osallistuit. Tiedätkö sä mikä on TT? Tiedän. Mä oon asunut vieressä. Oot vai? Mainiota. Sit sä varmaan tiedät, ketä on teekkari. Joo. Tiedätkö mikä on teekkari jauna? Mikä? Teekkari jäynä. Tiedän. Noniin, olette juuri osallistunut yhteen. Hienoa. Konerakentajakillan vuosittainen fuksijäynä. Ja ollaan todella iloisia, että pääsit mukaan ja haluttais vielä kysyä sulta, että saadaanko me käyttää tätä kuvamateriaalia tässä YouTubeen julkaistavassa fuksijäynä videossa. Käyttäkää ihmeessä. Jees, mainiota. Joo, tässä vaiheessa kiitoksia kaikille katsoneille ja konerakentajakillan fuksit kiittää. Jou, ekana koskessa. Ekana koskessa. Vikana koskessa. Varmana koskessa. Koskena korvassa. Kimpassa koskessa. Kuvana koskessa. Koskes nähdään. Koskeen märkänä. Koskes nähdään. 3, 2, 1. Korkikoskessa! Excellent.